Satollahan on nyt niin pitkä historia. Täytetään 75 vuotta. Tämä on ollut tämmöinen pitkä matka Satolla. Tänä päivänä me ollaan Suomen merkittävämpiä asuntosijoitusyhtiöitä. Satohan on avannut uusia ovia. Sato on asuntosijoittaja. Sato on merkittävä asuntosijoittaja, merkittävä vuokranantaja. Meidän asunnossa asuu 450 000 ihmistä. On keskitytty hyvin pitkälti tähän pääkaupunkiseudulle ja näihin suuriin kasvukeskuksiin. Sato oli Suomen suurin asuntotuottaja ja on nyt tähän mennessä rakennuttanut reilusti yli 200 000 asuntoa, joka on noin 10% koko maan asuntokannasta. Menee mihin tahansa Suomen maassa, niin Sato-tuotantoa tulee vastaan. Meillä oli selvä näkemys koko ajan, kun osattu sopeutua aina niihin markkinoihin sillä lailla, että ei ole otettu liian isoa taakkaa kerralla kannettavaksi. Siihen sitten moni rakennusliike onkin nitkahtanut. Ja sitten 90-luvulla tullut myöskin tämä asunto-omistaminen tähän mukaan, vuokraustoiminta ja sitä myötä nyt sitten viimeisen, voisiko sanoa 10-15 vuoden aikana meidän muutos tästä rakennuttajasta asuntosijoittajaksi on ollut merkittävä. Hotellikodikonsepti lähdettiin rakentamaan siis semmoista, että kun nähtiin, että on tarvetta tämmöiselle kodinomaiselle tilapäisasumiselle, joka on jotenkin niin hotellin ja tämmöisen perinteisen vuokra-asumisen välimaastossa. Turismissa on kysyntää sen tyyppiselle, toisaalta sitten niin kun Suomeen tulee paljon työntekijöitä kuukaudeksi 2 ja tietenkin myöskin nämä tämmöiset putkiremonttityyppiset tilanteet. Mietitään, että minkälaiset fiilikset halutaan luoda asiakkaalle. Mun tehtävä on metsästää tyhjiä tai puolityhjiä toimistotaloja Helsingin keskustassa, josta voitaisiin muuttaa asuntoja Satolle. Pääkaupunkiseudulla on tällä hetkellä 1,1 miljoonaa tyhjää toimistoneliömetriä, jolloin työsarkaa riittää. Sijainti, sijainti, sijainti. Se on ehdottomasti kaikista tärkein kriteeri. Tervetuloa Sato Studiokotiin. Tämä on meidän uusi edullisen vuokra-asumisen konsepti. Eli Sato Studiokotia lähdettiin kehittämään siltä pohjalta, että meillä oli ekana tämmöisiä innovaatioryhmiä, jotka miettivät kohtuuhintaista asumista, ja sitten johto päätti lähteä miettimään omaa konseptia tähän. Ja aika nopeasti oli niinku selvää se, että haetaan jotain täysin uudenlaista asumisratkaisua, ja otettiin niinku vähän tavoitteeksi 500 € ja lähdettiin suunnittelemaan itse asiassa tämä asunto. Suunniteltiin hyvä toiminnallinen asunto, ja sen jälkeen sitten lähdettiin laajentamaan, suunniteltiin se muu tila ja ne muut yhteisölliset tilat, eli pesulat, kahvilat, terassit, saunat. Kaupungistumisen kautta asiakkaiden palvelu ja asiakaskokemus ja kaikki se tulee entisestään lisääntymään. Ja yritykset, jotka asiakkaita pystyy parhaiten palvelemaan, niin ne myöskin pärjäävät. Ollaan nyt asuttu viimeiset 6 vuotta tässä samassa asunnossa ja se on tää seutu. Se on yksinkertaisesti tää seutu. Tuossa on tosi kivat alueet kesällä tässä Lammen ympärillä. Tämä on varmaan yksi suuri syy, minkä takia ihmiset hakeutuu tällä alueella aika helposti. Tässä ei hirveän usein ole asuntoja vapaana. Et jos on, niin ne kyllä menee saman tien. Me ollaan muutettu tänne vaimon kanssa 26 vuotta sitten. Olemme olleet erittäin tyytyväisiä tähän elämään, mikä täällä on ollut. Ja mä kyllä jatkan asumista tässä niin kauan, kun Sato pitää nämä talot. Siihen hamaan tulevaisuuteen, mitä mä pystyn olemaan. Ennen kuin joutuu huonojalkaisten pataljoonaan sitten. Että se on ainut mahdollisuus. Mutta muuten mä olen niin kauan Saton taloissa. Kyllä Sato muistaa pitempiaikaisia asiakkaita aina jollakin vuosittaisella tapahtumalla tai jollain. Tai... On mahdollisuus tehdä omia pieniä remontteja, niin saadaan aina tarvikkeet ja muut. Ja luotetaan siihen, että osataan tehdä. Ollaan tavattu silleen, että Tuula
Tuula kun muutti perheineen tuohon Aarappuun, niin tavallaan meidän pojat niin kun oli keskenään. Niin siitä se lähti ja ystävyys on pitänyt. Kyllä tietenkin on tavoitteena se, että meidät tunnetaan hyvänä vuokranantajana ja meillä on hyvä asua, me huolehdimme asiakkaistamme. Entisaikaan, kun edullisia asuntoja ei ollut paljon, niin sitä oltiin tyytyväinen siihen, mitä saatiin. Mutta tänä päivänä, kun tarjoajia ja vaihtoehtoja on muillakin kuin meillä, niin kyllä se vaatimustaso nousee koko aika ja odotukset siitä, että mitä sillä hinnalla saa. Aloittanut aikanaan Satossa jo 77 vuonna ja nyt olen sitten ollut yhteensä noin 32 vuotta Satossa. Mä oon tullut Satoon vuonna 1987 alusta asti vuokrannut Saton omistamia vuokra-asuntoja. Mä oon tullut 93 kesällä. Näin uutena satolaisena niin musta on tosi hienoa olla töissä Satossa. Täällä innovatiivisesti ajatellaan ja mietitään ja koko aika pyritään niin kuin parantamaan omaa tekemistänsä ja ennakkoluulottomasti kokeillaan ja testataan uusia toimintamalleja ja uusia konsepteja. Ja itse kun on ollut 30 vuotta täällä Saton leivissä, niin aina kun ajelee minne tahansa, niin mä voin niin kuin sanoa, toi on tossa. Mä oon ollut mukana tossa. Tavallaan vieläkin voi ylpeillä, että siitä on jäänyt selvä kädenjälki. Mä oon tosi tyytyväinen siitä, että mä oon päässyt tekemään monenlaisia mielenkiintoisia prokkiksia tässä näin satovuosien aikana. Ja asiakkaat on tietenkin niin kuin se tärkein niin kuin tässä työssä, että me työskennellään niin tärkeällä alalla. Koti on kuitenkin meille kaikille ihmisille niin tärkeä asia ja se pitää muistaa, että me tehdään työtä niiden meidän asiakkaiden tulevan kodin hyväksi. Mä oon täällä viihtynyt toistakymmentä vuotta ja tää on ollut mielenkiintoinen työsarka. Niin kuin sanottu, täällä on avattu uusia ovia, on uusia innovaatioita. Tämä toimiala on kehittynyt ja myöskin tämä meidän kasvu, joka on ollut tämän vuosituhannen aikana varsin voimakasta, niin se on tietysti pitänyt myöskin mielen virkeänä.